Marit onkin. Se on taas se aika päivästä, kun pitää haukkua Paapelin niin toi ylläpito paskaksi ja moderaattori paskaksi ja sitä rataa. Nythän duunaillaan sivu auki. Äsken tuossa kun näkyisin siinä kuvassa toi Javan kuvanäkymä, niin se kesti kans jonkun aikaa, niin kun se aukesi. Siitä 23.5. on 11.5. saatu. Sitten 31.5. on 17.5. saatu. Eli siinä on 23. vielä 6 päivää aikaa. Ja Pennellä tapahtui virhe. Tiltauni. Se on edelleen. Kyllä. Ja ongelmia Tainitaunissa. Ja tässä on esimerkiksi yksi vittuiluviesti jo ylläpidolle. Milloin se oli muuten? Onko tuossa päiväys? Ei ole. 23.5. olisi niin kuin mennyt jo sitten. Täällä 2. siirsin, niin ei vieläkään riitä. Tää on nyt reilumista kuva-alaa ja pistetään tonne toi. Ei laitetakaan. Tulee mitä tulee. Niin, täällä loppuu 10.6. panni. Ja sitten taas. Nyt on siis 6.6. niin kuin täällä ylhäällä keskiviikko 6.6. Ja painamme tuosta. Mä olen nyt spämminyt sitten jo jälleen 4 päivän päähän. 10. päivä ei ole vielä koittanut, mutta taas on spämmitty foorumilla. Jos ei toi kusipäinen moderaattori lopeta touhua, niin tästä on hyvin helppo mennä oikeus.fi-sivustolle. Tästä jälleen yksi julkinen video. Se on moro!